Päivää. Fiskarsin laatuun voi aina luottaa. Vai voiko? Tollain kävi. Koitiin vähän lunta levittää ja näin siinä sitten kävi. Millä sen tohon nyt hitsoo kiinni? En tiedä, olisiko aurinko sitten polttanut tätä kun tuo vanha lapiote ja muuten on, mutta tuota noin, niin olisiko aurinko pehmittänyt, mutta en minä sitä kyllä kovin lujoa vääntänyt ja ei nää muovit miten kestä. Fiskarsin lapio. Betonilapio. Kyllä se voi olla, että se on aurinko polttanut tai kovin se on kumminkin tommonen, mutta ei se kovin vanha lapio ole kyllä vielä. Siihen tarvitsisi saada ne uusi ponssi. Taikka miksi tota sanotaan? Mutta tää ei ole varmaan tarkoitettu työntekoon. Jos mä käytinkin tätä väärin, kun luulin, että tuon työnteko on tarkoitettu toi lapio ja tuo, jos se onkin koristeeksi tarkoitettu. Ottava noista nyt sitten aina selvä. Mutta ponsi rikki. Eipä tässä nyt muuta tällä kertaa. Moikka!